Tervetuloa seuraamaan, miltä Hakosen asentajan päivä näyttää. Eli päivä aloitetaan sillä, että hörpätään kuppi kahvia ja käydään sitten läpi päivän asennuskeikat. Sitten me lastataankin autoon asennettavat koneet ja työkalut, joita päivän keikolla tarvitaan, ja lähdetään sitten tien päälle. Hakosen asentajan työpäivät koostuu noin 8-12 keikasta suurin piirtein. Vaihtelee tosi paljon. Meidän työpäivät kestää sen 7-8 tuntia suurin piirtein. Sitten ollaankin saavuttu ekaan kohteeseen ja vuorossa olisi lieden asennus. Se, mistä mä tykkään tässä työssä, on se, että pääsee kohtaamaan kaikenlaisia asiakkaita päivittäin ja pääsee myös ajelemaan kaikenlaisiin paikkoihin ja näkee paljon myös. Nyt on sitten vuorossa uuniasennus. Moro moro! Hei, mulla olisi tämmöiset My Day-kuvalut tässä, mutta olisin tulossa uunia asentaa. Niin, mutta perillä. Loistavaa, kiitos. Elikkäs itse mä oon päätynyt Hakoselle avoimen haun kautta. Tämän kaltaisessa työssä sä pääset oikein pitkälle, jos sulla on vähänkään teknistä osaamista. Ja mun mielestä tärkein on, että sulla on hyvä asenne. Sitten kun päivän asennukset on saatu hoidettua, me tyhjennetään auton vanhoista ja rikkinäisistä koneista ja huolehditaan siitä, että kierrätys hoituu asianmukaisesti ja vastuullisesti. Se olisi sitten meikäläisen päivä pulkassa. Jos sulla on jotain kysyttävää liittyen tähän Hakosen asentajan työhön, niin pistä vaan rohkeasti kommentteihin kysymystä perään.